No niin, ja nyt se Sylvikin haluaa sisällä. Voi hyvän aika. Tässä on kräkki yks tähän. Joo, mä tuun. Tunne friendikin tulee. 147 kräkki yks. Yks nokki. Oppa. 2-3 siihen Jyri. Tähän vai? Joo, jäi. se on päällä on vielä yks. 108 siihen. Ei. Yks lähti haneestiin. Niin. On juutalainen. Mistä vitusta ne on sanottu satana heavy totta? Ai! Juokse! Mä tarvin hauli. Yks nokattu. Se on Jyri crackki. Joo, tää on ihan ykkönen. Yks jäi. Kräkki sekin. Okei, tämä laittoi meikät siis ihan... Yks tulee. 78 osuutta. Joo. Eikä kuolee. Yks jäi suoraan ilmaan. Siellikäkin. Tommonen. Äijät, tässä on tämmösiä, tulkaa hakee vittu. Yksi jäi taas 107. Ollaan molemmille teille medkitit, jos päästetään. 30. Jäi. Hyvä. Hei, Viki, sot yksi. Jotain just ländä. Taas. Okei. Tää tähän. Jäi. 68. Hyvä. Suotiks sä ammaa? Mä tarvitsin haulikkoa pois. Samu. Räkäätty. Molemmat jäi. Annoiko 120 haulikalla, mutta suoraan näkee. Miten tämä ei... riitä. Yksi jäi. Kaksi jäi. Mä tuon. Tuossa vuoren päällä on kansi. Joo. Se jäi. Tapetti joku suomalainen duo, niin sitten ne tuli huutamaan meille. Ne halus niinku edätä meitä, tuli vaan huutamaan. Vittu tuot se paska, tätä yksi ei. Sekin kuoli, se downissa sen. Joo. Hei, älä vaan vittu nyt rähise siellä yhtään, kun 34 jää vielä hengissä. Taas ländäämistä päällä. Ketä se viiffaa sillä? Tässä on toinen. Tässäkin on vihu. Jos minä hyydy, vittu kun minä en hyydy tällä. Eikä hyytyy! Tässä on yksi taas. Eikö, se on Samu, sä oot sinä vaan. Eikä! Mä boksasin Samu. Missä sä oot? Haittaaks sä? En soittaa, kun mä oon täällä. Tässä on yksi äijä tässä meidän... Ai vittu! Meidän väliin. Me nussiin tähän paskaksi. Ja poraamiseen vitun botiin! Jyri, tule nyt tänne näin. Eikö meikä sivuutta? Aura jäi. Aura juusto. Samu siellä boksissa, mihin meikä porraa, siellä on yksi jään. Meikällä on 2. Ai, joku pistis nipulla. Big. Vittu meni rekordi päälle, niin yksi alkoi kiroilemaan. Okei, meikän talossa on äijä. Mitä tässä on vihu? Okei, sovittu pelisessio. Yksi jäi. Thank you. You welcome, my friend. Ai! Tekee valaakosta. Sillä on sieltä. Ai! Pistää kyllä suoraan perseeseen meitä. Tosta. Mitä? No niin laittaa. Tuppa rava. Tulee päin. Ai ja. Aha, noni, moro, onpa Tässä oli hyvä. 2 vai? Eikä tappoitte.